kaikille. Ja jos minua huvittaa, lähde merelle tai viidakkoon seikkailemaan. Minä poika roiskin, lammikoissa loiskin, hiukan mottakaa, tulee kohta poiskin. Minä poika roiskin, lammikoissa loiskin, hiukan mottakaa, tulee kohta poiskin. Kylläpä siitä on aikaa. Tervetuloa kotiin. Kiitos. Isi! Korppi, terve, terve. Hei. En arvannut, että tulisit vastaan, Hanski. Vau, upeat meinaa viiksesi. Kaikki on nyt vesiselvää. Se, missä jamassa maa nyt on? Kehnossa vai? Kunkku on surkea ja jokikinen ministeri Kehno. Täällä on sattunut jänniä sinä aikana, kun sinä olet ollut tuolla ulkomailla. Niin kuin mitä? Kuningas puijasi Alfredia. Tää? Mitä sanot? Rahat mennyttä? Älä nyt hikeenny. Onko se totta? Miten sinä voit tietää niistä rahoista? Alfredhan keräsi rahaa rakentaakseen kanaaleja kuivuudesta kärsivään maahan. Muuta minä en tiedä. Joo, justiinsa. Alfred lainasi rahat kuninkaalle, mutta kuningas ei maksanut rahoja takaisin. Kuningasperheen rahakirsto on kuulemma tyhjä. Miksi Lemmossa se teki niin? Olisi antanut rahat meille, niin niistä olisi ollut silloin jotain hyötyä. No, onko rahat nyt saatu takaisin kuninkaalta? Tässä nyt on ollut kaikenlaista hässäkkää ja kuningas oli vähällä päästä kruunusta, mutta sitten hän pyysi anteeksi ja sitten hän palautti ne rahat. Jos kuningas oli vähällä päästä kruunustaan sellaisen pikkujutun takia, luulisi, ettei hänestä ole niin vaikea päästä eroon. Kuules nyt, Korppi, mitä sinulla oikein on mielessäsi? Mitäkö mielessä? Isoja asioita? Minusta tulee maan johtaja. Taas sinä aloitat. Nauratko sinä? En ollenkaan. Mietin vain, että pystytkö sinä siihen. Totta kai pystyn. Mitä minä tarvitsen tullakseni tämän maan johtajaksi? Minä tiedän, valtaa. Joo, valtaa. Ja millä valta hankitaan? Rahalla. Ihmisiä ei saa liikkeelle ilman rahaa. En tarvitse muuta kuin rahaa. Hei, eikö työ suju? Ei oikein. Tiedän, millainen sen pitäisi olla, mutta kun saan sen paperille, se ei olekaan se, mitä minä tarkoitin. Ei, jospa unohtaisit sen hetkeksi ja pelaisit kanssani sakkia. Taidat olla oikeassa. Sakkimatsi olisi nyt paikallaan. Kukahan se on? Kello on jo paljon.
Mitä sinulle kuuluu, Korppi? Olen ollut vähän ulkomailla. Ajaa, oliko sinulla jotain asiaakin? Saanko tulla sisään? Tietty. Terve miehen, Mauri Myyrä. Jopahan on komeat viikset miekkosella. Jaa, sinulla on siisti kämppä. Mikäs tämä on? Vesiruohojen niittokoneen uusi versio. Niittokoneenko? Joo, jos kaikki sujuu hyvin, koneen teho kolminkertaistuu. Siitä saa paljon rahaa, vai? Jos se menee kaupaksi. Menee se! Olet ansainnut jo omaisuuden. Entisetkin ovat kuulemma menneet. Mutta suurin osa rahoista menee kanavien rakentamiseen kuivuudesta kärsivään maahan. Olen kuullut upeasta työstäsi, mutta oli erehdys lainata rahat kuninkaalle. Tiedän, en tee sitä enää, olen vastaisuudessa varovaisempi. Jos lainaat rahat minulle, saat ne takaisin kaksin tai kolminkertaisina. Sinulleko? Ei, minulle henkilökohtaisesti, vaan kampanjaani varten. Jaa, kampanjaasi. Juuri niin, aion tehdä jotain vallankumouksellista. Ja minulla on jo tukijoita. Pilailetko sinä? En tietenkään mieti, mihin maa on menossa. Kuningas ei välitä politiikasta, kansa on kadottanut luottamuksensa häneen, ministerit sen kun pakkoroivat, työttömyys kasvaa, kukaan ei tee mitään! Onko noin? Jaa, sinä yrität kohentaa vieraan maan oloja, mutta et tiedä edes mitä omassa maassasi tapahtuu! Ehkä ei kuningas ole täydellinen, mutta ei nyt noin kehnokaan kuin sinä sanot. Kuningasvalta on aikansa elänyt! Minä olen ajatellut luoda maahan uuden poliittisen järjestelmän. Kuten äsken sanoin, minulla on vasta muutamia kannattajia, mutta aiomme muodostaa poliittisen puolueen. Kuulostaa pontevalta. Totta, ja siihen me tarvitsemme rahaa. Mitä? Rahaa! Emme pysty mihinkään ilman rahaa. Aatteen levittämiseen, päämajan vuokraamiseen ja vaalien voittamiseen tarvitsemme ennen kaikkea rahaa. Tai käsität? Käsitän, mutta kun... Käsitätkö? Tiesin, että käsittäisit, joten sinä lainaat nyt sitten minulle rahaa, eikö niin? Tiedän, että se on sinulle tärkeä rahaa, joten en hukkaa sitä turhuuksiin, kuten kuningas, vaan saat rahasi takaisin kaksin tai kolminkertaisena. Miten aiot kaksin tai kolminkertaistaa rahasi politiikan teossa? Arvasin, että kysyisit tuota. Tämä pysykö näiden seinien sisällä? Olen varma, että kampanjani tuottaa tulosta varsin pian. Istun siis tuota pikaa vallan kahvassa. En aio sallia maassa mitään oppositioliikkeitä, joten voin käyttää valtion varat haluamallani tavalla. Silloin sijoitan Alfredin yhtiöön 10 tai 100-kertaisesti sen, mitä Alfred nyt lainaa minulle. Sinä voit laajentaa yritystäsi niin paljon kuin ikinä haluat. Saat kaksinkertaisen tai jopa kolminkertaisen tuoton sille, mitä nyt sijoitat minun hankkeeseeni. Lopeta! Nyt tämä riittää jo, lopeta! Haluan, että lainaat minulle sen verran rahaa, kuin sinulla on tällä hetkellä. Kuule nyt, Korppi. Kai sinäkin käsität, mistä tässä on kyse. Ole pipi päästäsi. Pipi? Sinä puhut kuin kuume houreissasi. Käsitän nyt. Jos sinulla on tarpeeksi rahaa, voit hallita ihmisten mieliä. Jospa lähtisit. Täh? Ei minulla ole enää rahaa. Olen lähettänyt rahani luotettavalle järjestölle kuivuudesta kärsivään maahan. Eihän se vielä riitä. Rahaa tarvitaan paljon. Niinpä minä lähetän lisää aina kun vain voin. Miksi unohdat oman maasi tarpeet? Vaikka minulla olisikin rahaa miten paljon tahansa, en ikipäivänä antaisi sitä ainakaan sinulle. Mutta kuninkaalle annoit. Se olikin paha erehdys. Minun rahoillani ei pelata uhkapeliä. Uhka? Sanoitko uhkapeliä? Kyllä sanoin. Uhkapeliä se minun mielestäni on. Mitä? En jaksa uskoa, että kukaan ihminen olisi kiinnostunut sinun kampanjastasi. Väärin! Sellaisia on! No. Olet tosiaan pipi päästäsi. Sinä olet pipi! Minä uudistan tämän maan ja sinä saat katua. Minusta tulee tämän maan johtaja. Hoho. Olipa esitys. Tarvitsen teetä. Samaten. Isä. Mitä? Ei kai kukaan voi olla kiinnostunut Korpin kampanjasta. En uskoisi. Ihme, jos joku lähtee mukaan. Ei niitä kovin monta voi olla, mutta en tiedä miten käy, jos Korppi saa jostain rahaa. Onneksi Korppi ei ole mikään liikennero. Korppi! Vieläkö sinä pyörit täällä?
Hei, Alfred, etkö voisi miettiä asiaa uudelleen? Minä en ole mikään liikennero ja sinä olet ainoa toivoni. Vaikka kysyisit 100 kertaa, vastaus on ei. Olemme niin läheisiä ystäviä, että kenties olin vähän liian päälle käyvä. Minä en pyri muuhun kuin siihen, että oikeus tapahtuisi. Haluan, että oikeus palaa tähän maahan. Uskomatonta roskaa. Uskothan minua, Alfred? Enpä taida uskoa. Asia on sitten selvä. Älkää unohtako tätä iltaa, te kaksi. Minäkään en unohda tätä ikinä. Hyvästi, herrat! Korppi on oikeus! Uskomatonta. Se on nyt. Korppi on oikeus! Et saa, Alfred! Aavistan pahaa. Yritetään unohtaa hänet niin pian kuin suinkin. Totta. Upeeta. Joko lopetit? Miljardin pelu on pelkkää ajan hukkaa. Olet nykyään aina äreä. Onko sinulla rahaa? Rahaako? Ottaisin paukun. Ei ole. Ei minullakaan ole. Mokomat sorkimukset. Piristy nyt, et ole nykyään ollenkaan oma itsesi. Arvaas miksi, ei ole rahaa eikä työtä. Mutta sinulla on unelma, tahdot tulla maan johtajaksi. Ai se, kukaan ei ota sitä vakavasti. Puhuin työttömillä ja ne sanoivat, homma meille työtä, puheisi ei täytä meidän mahaa. Miten ihmeessä saa ne hölmöt kuuntelemaan? Ai onko ne sitten saatavaa kuuntelemaan? On! Eivätkä ne kuuntele kadunkulmissa, mutta kuuntelevat, jos niille tarjoaa samalla vähän leipää ja sirkushuveja. Ja siihen tarvitaan rahaa. Älä lannistu. Alkaa olla nälkä. Mm-mm. Oletteko herra Korppi? Kyllä. Oletteko varma siitä? Kukaan ei luulisi minua Alfrediksi. Kaikki tietävät, että minä olen Korppi. Päivää, minä olen lakimies. Olen tullut kertomaan teille, että teistä on tullut varakas mies. Mitä? Mitä sanoitte? Mitä sanoitte? Olette varakas mies, herra Korppi. Työttömyys tuntuu pahenevan. Ihanko totta? Tuntuu varmaan kurjalta olla työttömänä. Totta kai. Minä olen onnenpoika. Mitä? Arvaa mitä? Ei tarvitse kiljua. Uskomatonta. Siis mikä? Mikä on? Kyllä sinäkin ällistit. Kerro jo. Korppi on perinyt rahaa. Se on upporikas nyt. Ei kai. Niin tässä sanotaan. Hetkinen. Oliko Korpilla joku rikas? Vinkkiniminen mies ja Korppi olivat vanhoja tuttuja, mutta tässä sanotaan, ettei Korppi itsekään oikein tiedä, miksi Vinkki jätti rahansa hänelle. Vinkki? Se Roisto. Hän on hankkinut omaisuutensa petkuttamalla ja puijaamalla. Korppi on perinnyt likaista rahaa. Otan rahan vastaan Jumalan lähettämänä lahjana ja käytän sen maani, en itseni hyväksi. Muodostan poliittisen puolueen, jonka tehtävänä on palauttaa oikeus tähän maahan. Puolueen nimeksi tulee kansallinen Korppipuolue. Jonottavatko nämä ihmiset pääsyä puolueeseen? Sitä juuri, jonon vaan ja sama äijät. Ja sitten rekisteröinti maksaa. Tiedän sen. Onko varmaa, että saamme nyt töitä? Totta kai presidentti valehtelee. Presidenttikö? Presidentti Korppi kansallista Korppipuolueesta. Tuota hän tuleekin. Kansallisen Korppipuolueen jäsenet marssivat kaikkialla pää ylvästi pystyssä kaiuttaen ilmoille puolueen iskulauseita. Lyhyessä ajassa kansallinen Korppipuolue on kasvanut merkittäväksi voimaksi. Järjestö alkaa muistuttaa yhä enemmän yksityisarmeijaa. Kansallisen Korppipuolueen olemassaolo alkaa olla kuningaskuntamme kohtalon kysymys.
Huh, asiat alkavat kehittyä arvaamattomaan suuntaan. Mutta miksi? Mitenhän meidän oikein mahtaa käydä? Aion omistaa loppuelämäni sille, että oikeus tässä maassa toteutuisi. Mitä oikeus siis on? Oikeus on sitä, että kaikki tämän maan kansalaiset elävät onnellisina. Onnellisina! Tarkoittakaa me kaikki, jotka nauttivat etuoikeuksia. Sanon teille suoraan, että maamme ei tarvitse kuningasta. Antakaa tukenne kansalliselle kansanpuolueelle ja puolueen puheenjohtajalle! Tämä on uskomatonta. Todella! Kuten voitte itsekin havaita, tilanne on nyt äärimmäisen epäsuotuisa. Tämä Korppi-niminen henkilö on paljon suositumpi kuin te. On tehtävä jotain ennen kuin on liian myöhäistä. Tuomari Rupertti näkee tilanteen turhan synkkänä. Kenraali Nytinä. Niin. Olen kuullut, että kansallisella korppipuolueella on oma armeija. Aikovatko he hyökätä kimppuumme? Haluaisin kuulla mielipiteenne. Kuten kaikki tiedätte, maamme armeija ja laivasto osaavat marssia paremmin kuin sotia. Korppi vaatii jopa kuninkaan karkottamista. Olen täysin samaa mieltä. Asialle on tehtävä jotain ja pian. Valtiovarainministeri, tehkää hyvin. Olen eri mieltä tästä asiasta kuin tuomari ja kenraali. Korpin puuhat ovat lastenleikkiä. Kyllähän pian kyllästyy. Lastenleikkiä vai? Anteeksi vain, herra ministeri. Oletteko nähnyt Korpin kansaa kiihottamassa? Jos olisitte nähnyt, ette puhuisi noin, hyvä herra. Anteeksi, hyvät herrat. Tahtooko Korppi ryhtyä kuninkaaksi? Ei se niin ole. Tämä ei ole reilua. Korppi voi ryhtyä kuninkaaksi, mutta minä ei voi ryhtyä Korpiksi. Mitä tämä on? Tulisitteko mukaamme? En todellakaan. Siinä tapauksessa viemme teidät väkivalloin. Teillä ei ole oikeutta pidättää tavallisia kansalaisia kadulla. Onhan. Mitä? Me haluamme saada teidät pois kuninkaan lähettyviltä, jollette te tule sovinnolla, me viemme teidät pakolla. Alaan tulla. Herää, Rytinä. Kuka siellä? Vaatteet niskaan, tulet mukaamme. Taidatte olla korppipuolueen miehiä. Mikä nyt? Mitä haluatte? Olette kuoleman oma, jos vastustatte meitä. Joudutte tuhoon hänen kanssaan, kyllä kai te tiedätte sen. Kansallisen korppipuolueen puheenjohtaja Korppi on pian tämän maan johtaja. Silloin teidät teloitetaan. Ja mistä minua syytetään? Valtiopetoksesta, kuteet niskaan vaan ja vauhtia. Anteeksi, tahtoisin Korpin puheille. Jaa, mitä haluat? Haluan Korpin puheille. Korpin? Siis kenen? Korpin, teidän pomonne tietysti. Tarkoitat siis presidentti Korppia? Presidentti? Voinko tavata hänet? Mahdotonta. 117 kävijää jonottaa hänen puheilleen ennen sinua. Jätkö odottamaan? En tosin voi luvata mitään. Hanski, hauska nähdä sinut täällä. Haluaisin Korpin puheille.
Haluatko sinäkin liittyä korppipuolueeseen? En toki, minun on vain saatava puhua hänen kanssaan. Tervetuloa, Alfred. Hei, Korppi. Tule istumaan. Alfred, asetan sinut rahoittajieni ykköseksi, jos olet päättänyt antaa meille rahaa, vai haluatko liittyä puolueeseen? En, Korppi. Minusta tuntuu, että olet käsittänyt jotain ihan kokonaan väärin. Että mitä? Sinun kampanjasi perustuu ihan väärin asioihin. Lopeta ennen kuin on liian myöhäistä. Tuoko oli asiasi? Juttelen mielelläni kanssasi jonkun toisen kerran. Mutta nyt minulla ei ole valitettavasti aikaa sinulle. Heittäkää tämä lurjus vankilaan! Mitä ihmettä aiot tehdä minulle, Korppi? Tällä hetkellä en mitään, mutta ennemmin tai myöhemmin sinut teloitetaan. Syytettynä valtiopetoksesta, koska uskalsit vastustaa minua! Odota, älä tee tätä! Olet ihan väärässä! Tällainen vallanpito ei kestä kauan! Haloo? Olette siis pidättäneet Ollin? Korppi on oikeus! Ha, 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 ha